Hei hei! Olemme täällä juurikin lähdössä. Sieltä lähdetään. Joo, mukavan näköinen erämainen järvi. Kalliorantaa ja ei niinku mökin mökkiä näy tässä missään. Ja ihan tyyntä. Ei pitänyt paistaa aurinko, äsken välillä paisto. Pikku tämmösiä kalliosaaria ja kaikkea. Täällä voisi ihan retkeillä pelkästään tällä järvelläkin. Jees, tuolta tultiin. Melottiin erämaista järveä pitkin ja nyt tultiin tähän, missä olisi pieni pätkä, sitten vaihdetaan tommoseen lampeen, mutta tämä osoittautuikin sitten sellaiseksi, että tästäpä ei mennäkään ihan meloon, että on niin pientä väylää. Ei mitään mahista kanootilla mennä. Siellä on puutannuria ja kaikkea, mutta tähän on vissiin kasattu, oisko näitä kiviä jopa tosta tukiuiton takia kasattu tähän näin. Pois eestä, että tukkeja on saatu joskus, kun on enemmän vettä ollut, niin tonne vietyä sitten. Mutta tuolla olisi nyt sit lampi, mihin heitetään kanootti, että päästään sitten sinne itse kohteelle. Siinä on ihan tuore majavanpesä kyllä. Ja tuoreita oli niin kuin nuo syödyt puut tossa on ihan tuoreita. Sitten tuolla rannassakin noita. Tiedä, vaikka majava nähtäis kyllä tällä reissulla. Se on ihan hieno. Joo. Pato on varmaan tuolla jossain kerta. Vesi on selkeästi vähän korkeammalla tässä lätäkössä. Ohohohoja! Lippis on siellä pohjalla. Joku tukki on tuolla eessä. No niinpä tietenkin. Keulalla sais tuolta rannasta poistaa noin. No niin, nyt olemme saavuttaneet kohteen. Eli kun tässä on ollut pieniä ongelmia ton hengissä pysymisen kanssa, niin sit ihan päätettiin valita sitten kohteeksi tämmönen Kuolemanjoki. Ja kyllä tää aika rankaltaan nyt tää alkupätkä tässä tuntunutkin, että hapettanut ihan kunnolla siellä on, no nyt tuo kuvassa näkyy jo vähän paremmin, mutta näkyyhän noi tukit tuolla, mitkä on ton joen yli, niin saanut temuta ihan kunnolla tässä niinku kanootin kanssa. Et liekkä tää rupee kohta olemaan niinku nimensä veronen. Aika lähellä. Mutta nyt tuonne päin niin näyttää hyvältä ja naatiskellaan vaan Kuolemanjoesta ja jatkamme matkaa. Tässähän on siltaa. Niin ja aurinko. Niin, piti olla ihan pilvet. Kyllä suosi. Menepä kapeeksi. Vähän. Tuolla on tommonen runko. Niin. No siitä me otetaan kiinni sitä rungosta, niin otetaan. Siihen. Sun pitää napata sitä rungosta. Niin, mennään aika hitaasti. Joo. Kamerahan mahtuu varmaan ali. Kyllä se kamera mahtuu.
Se voi olla, että kohta joutuu uittaan kanottia. Mm. Menee ehkä kapeeksi aika matalaksi. Mm. Ajattelen, jos olisi enemmän vettä, niin tämähän menisi ihan... Silloin menisi. Heittämättä. Mäpäs jarruttelen. Joo. Se voi olla tietysti aika laho, että... Ei tuo kamerakaan mahu tästä. Eikö mahu? Ei. Nyt mahtuu. Joo, nyt päästi irti. Joo. Voi hyvä kun kanootti mahtuu. Aika johonkin. Noin. Kiinni. Aika... Noniin. Nouseeko se siitä, jos nostat vai? Mikä? Se puurunko. Ai niin. Joo. Hyvä. Se olikin vaan portti. Niin. Kuolemanjoella Riitan ränneissä. Kirjaimellisesti. No niin, lähtekö sinne? Kyllä tää varmaan on jo se Riitan ränni. Varmaan. Veikkaisin. Pitää katsoa, että löytyykö tästä se Riitan mökki, missä Riitta on asustellut. Ja kahvitellut sitten niitä tukkijätkiä, mitkä on tässä tukkeja uitellut. Jos ei ole yhtään semmoista tetsaushenkeä, niin ei tätä kyllä voi kellekään suositella. Onneksi meille löytyy. Onneksi löytyy ja ihan hirveästi hillitön tetsausmeininki. Mutta ei kyllä vesi ei riitä kyllä menemään tuosta. Liian matalaa, liian matalaa. Joo, ei tää nyt ihan näillä vesillä ainakaan on melottava. Eli varmaan kanotti pitää tästä maita pitkin vedellä. Ei ainakaan vielä ole Riitan kämppää täällä. Tai kämppän rauniota näin. Varmaan kattoo taas vähän, että kato minkälainen tää on tää sämmi. Ihan hieno. No on. Siinä on kato jotain vanhoja rakennelmia. Vissiin kun tuollahan on toi tukinpää vissiin kato ollut kiinni tossa. Tässä on varmaan jotain vanhoja uittorakennelmia. Minäkin huilin tuolla. Kävin etsimässä Riikan tönöä tai kivijalkaa ja kiersin tosta, menin ton Kuolemanjoen toiselle puolelle ja siellä kiertelin ja tulin tuolta. Johan ihmetteli, että miten sä tuolta päin tuut, kun mä lähdin tonne päin katsomaan reittiä. Niin ei löytynyt. Sitten tulin tähän ja missä Juha odotti kanootin kanssa. Näin. Rupesin katsoa, että hetkinen, tossahan näkyy vähän sen näköistä. Että vois periaatteessa olla. Jos ei niinku... Pieni kompastuminen. Jos ei niinku muuten varmistu, niin täällä on ihan tiiliskiveä, niin kyllä tässä on muuri ollut ja tuolla on kato jotain rautaa. Tässähän se on ollut. Täällä on jotain. Löytyi hellan raunioita. Eli se on täällä kohtuu niinku ton mikä Riikan uittorännin, niin täällä melkein niinku alapäässä virtaussuunnassa. Riikan rännin alapäässä. niin oikealla puolella täällä jonkun matkaa tosta joelta. Ja ei tosta kyllä enää paljon jäljellä ole. Et helposti kyllä kävelisi ohi, jos ei niinku... No pikkasen ehkä on muotoa tuossa, mutta sitten kun tässä on tätä kiveä niin hirveästi tässä ympärilläkin, niin ei välttämättä tajuaisi, että siinä joku tönö joskus on ollut. Mutta seuraava juttu olisi sitten vahtaa kanootin kanssa tonne
meloa tonne. Oho. Vai? No kiskotaan tonne. Sitten sieltä päästään veteen ja sitten alkaa taas herkku. Loppu on taas historiaa. Loppu on historiaa. Noin. Sellaista tällä erää Kuolemanjoelta. Terveisin hengissä olevat kaksikkomelojat. Tänähän jää niinku jalat kiinni. Tonne se on vedettävä vissiin. Upottaakohan tää? Tulipa kiva haju muuten. Ällöttävä. Semmonen muta. Taapaska. Mut se, että miten sä pääsit kyytiin, niin Pääsen. tää on ihan mielenkiintoinen. Ei helvetti, tuo ihan... Hoho. Onko ihan ummessa? On aika ummessa. Nyt muuten rupee nääkin vuotaa näkemiin. Just. Ei selvitty kuivin jaloin. Siellä akrobatian taidon näytteitä. Juha näyttelee, miten yritetään vielä mennä kastelematta kenkiä. Ei tule onnistumaan. Mä vähän veikkaan kans. Jatko näyttää kans vähän huonolta. Vähän huono. Ihan vähän vaan huonolta. Tuo. Kengät vuotaa. Tuntee kun vesi valuu kenkiin. Siellä taito. Ei ollutkaan hyvä se. Hei Juha. Ei. Ei. Ei kai saa auta kun rynniä vaan siitä. Joo, siitähän se on rynnitty. Siinä on ihan niinku mikä liian joutsenen pesää perhana näin lähellä, mutta ei me päästä sitä kiertäänkään mitenkään. Kato, siellä on poikanen, näet se. Niin on. Ei vitsi. Toivottavasti ei tuu joku joutsen ja hyökkä kimppuun. Kumpi suunta? Vasen. Oi että. Siellä on ihan... Ei viiti kyllä ottaa mitään kuvia. Mä otan koko ajan video. Okei. Ei suoraan. Mä en saanut käännettä. Okei. Se on muuten joutsenen pesä. Kyllä. Äkkiä pois. Ne vissiin hyökkäilee nuo joutsenet, jos... Joo, mennään vaan. Tää on kyllä raakuna puolella. Noin. Nyt on helppoa loppumatka. Nyt on loppunut. Eisiä piisiä. Olihan rymistelit taas. Joo, tähän hetkeen. Karkuun lähti. Se houkuttelee meidät varmaan sieltä pesältä. Yksinkö se hoitelee? Missäs toinen? Ei näe. Yksi huoltaja. Se on Niin. varmaan Riikka sitten. Ränni Riikka. Ränni joutsen. Oho. Vähän. Aika kapoisesta lähti kiitämään. Nouseeko ilmaa? Ei. Ei. Kuhan pelottelee. Hävisikö se kokonaan? On se tossa. Nyt kato. Joo. On se ihan kunnon kokonaan. Nyt lähti ilmaan. Katto, kato, että ollaan riittävän kaukana pesältä, että nyt ne lähtee häntä seuraamaan. Kaartaakohan pesälle tuosta nyt? Lähti ainakin tuonne oikealle. Sinnehän Joo. se. Saattaa muuten... Eikö se tulee kimppuun? Ota video sen. Noniin. Kimppu. Kiitos, oli hyvä elämä. Niin. Kuolemanjoki ei päättynytkään jokeen, vaan joutsenen. No niin, löydettiin tästä tämmönen pieni majavan pato. En tiedä näkyykö tää miten tässä, mutta yli menee heittämällä. Vähän laitetaan tuosta Juhalle vauhtia ja sit pitäis vielä ite. Ehkä mun nyt pitää jo hyppiä kyytiin. Mä tuun kyytiin. Alright.
Noin. Helposti. Ei mitään, mutta miten tää menee aika kapeeksi? Ei mitään ongelmaa. Sinne vaan. Sinne vaan. Videon. No niin, tässä tulee video. Mutta hei, siinä on kato jotain vanhaa rakennelmaa ja tämmönen kohta, mistä jouduttiin vähän kanoottia työntä, niin tässäpä on ollut varmaankin mylly. Vielä kun pääsis tästä, mikä jalka otetaan ensin pois, että noin. Ei, kanottako, tönästääkö kanootti vaan tosta tonne ja mennään maita pitkin. Miten se oli? Loppumatkaan sen kun vaan liputtelee menemään. Niin, tuo tuntuu aina olevan. Jotain pieniä yllätyksiä joskus voi tulla. Mikä meininki? Erittäin hyvä meininki. Kyllä. Kanootin uittoa vaihteeksi. Ei vois. Mä työnnän tän kanootin sinne ja otan se sieltä keula vastaan ja jatketaan sitten. Työnnellään eteenpäin. Joo. Tyhjänähän tää tulee ihan. Saa vaan sinne sun suuntaan sen. Astutaan vähän tohon veteen ja Minäpä menen vähän tänne keskemmälle. No niin, pitäisi yrittää saada, mutta kun ei se käänny. Ei se mene. Se meni nyt noin. Mutta katoppas, mikä on tämä. Täällä. Tässä on ihan betonia. Oho. Betoniseinätkin. Mikähän tää on? Aika jänskä. Oh. Mikä lie? Tossa oli se mylly jonkun matkan päässä, mutta eihän tässä ei ole muita rakennelmia, että kun tämä näin. Kaikkea sitä löytyy kun lähtee kotoa. Onhan tossa on kato joku iso, eiks toi betonia? Taitaa olla. Joo. Mikä liian kellari? Ai että. Kyllä on lepposa. Aurinko paistaa, piti olla ihan pilvessä. Sininen taivas. Katoppa tuonne taakse, miten sinistä on. Piti olla ihan pilvistä. Ei oo. Ei ole. Ehkä ensi yönä ei edes sada. Jos oikein hyvin sattuu, niin ei sada edes ensi yönä. Ja minkälaista väylää meillä on. Ai että. Ei tarvii vetää kanottia. Ei tarvi kamera kädessä tuolla rämpiä tuolla suossa saatana niin. Kyllä on niin lepposta, että. Kyllä tää on ihanaa. On. Ota ripeäkin. Otan, totta kai. Oi. Lähdettiin karttojen hämärään, vanhoihin aikoihin unohtuneisiin. Kuikojärven tyyntä katseltiin ja melottiin läpi hiljaisuuden, läpi erämaisuuden. Kanootti keinui, kaislat kuiskaili, kuoleman joki odotti uomassaan. Oi ränni Riikka, tarina virrassa kulkee. Kämppä jo kadonnut, mutta henki elää. Rämppiin kannettiin ja kanoottia metsässä vedettiin. Laulu soi vielä, ränni Riikan nimeä kantaa.
Pato sortunut ränni hyvä, jos enää havaittavissa. Käsi tarttui kiviseen uunin kulmaan. Jäljellä vain sammalkattonen kivijalka ja tuskainen loppumatka. Melottiin ja ryynättiin, välillä kiskottiin, kanootin keula risuissa naristen. Oi Ränni Riikka, tarina Kuolemanjoen virrassa kulkee. Kämppä jo kadonnut, mutta henki elää. Rämpien kannettiin ja kanoottia metsässä vedettiin. Laulu soi vielä Ränni Riikan nimeä kantaa. Meidän jalanjäljet kulki kivien lomaan. Kartassa silta, mutta metsä sen nielee. Menneet ajat ja nyt samoissa jäljissä kuljetaan. Hiki virtaa, päivä joka ei unohdu. Oi Ränni Riikka, sinä uiton leski. Mökkisi raunioissa humisee tuu.